Itsenäinen Suomi on kasvutarina. Tarina ei olisi ilman maa- ja metsätaloutta ja niitä ihmisiä, jotka ovat olleet tuota tarinaa tekemässä. Historiamme vaiheet ovat muokanneet niin maatamme kuin sen rakentajia. Yksi asia pysyy. Maaseutumme elinkeinot luovat kasvua joka vuosi, aina uudelleen ja uudelleen. Vuonna 2017 vietämme kasvun juhlaa, kun Suomi ja samalla MTK täyttävät 100 vuotta. Juhlavuonna kerromme kasvutarinoita. Tarinoita meistä suomalaisista maaseutuyrittäjistä ja meidän elämästä. Tahdomme nostaa esiin MTK-laiset tekijät, todelliset suomalaiset kasvuyrittäjät. Teemme juhlavuoden yhdessä ja tapahtumia riittää ympäri maata. Juhlavuonna voimme kaikki myös kiittää kuluttajia siitä, että he suosivat suomalaista ja me saamme tuottaa kasvua myös tulevaisuudessa.